Tämä on pientä kuvamateriaalia. Joo. Kisakeskus. Onko sä TD vai? Mä oon TD. Vilkku Poikonen. Vilkutuppu tänne päin. Morjens. Jenni. Mä kävin just kaikki viikissä sulle. Se tatsua. Hei Jenni. Mihin se tatu meni? Tuolla se tatu. Morjens. Terve. Se on PG-värinen krokotiili, pakko ottaa kuva. Aloitellaanpas sitten, tuleekaan sitä pihalta vielä. Jep, tervetuloa Laajavuoreen. Mun nimi on Mikko Poikonen ja toimin tän sekaparikolppi SM-kisojen TD:nä. Täältä löytyy Aisa pari. Eikä Juho Rossi ja Para TD. Ja mun puhelinnumero löytyy tuolta tuloskansiosta, niin voi sitten soitella pitkin päivää, kun tulee niitä näitä mieleen. Kyllä. Kyllä. Ei tarvitse näitä puuta. Kyllä. Saada mando ohi. Hieno hoi. Yes. Mandosta on se riittää.
Kumpis meidän? Varmaan. Vardenin putteri. Kyllä. Lunta vielä. Joo, niin on kohdettu. Joo. Tääkin laskettuna. On tässä. Mille se on semmoinen, että viime vuonna on niinku rakentaa tätä uutta. Voitetaan tää niinku piistaa tänne. Okei. Täytyy olla kuitenkin ihan paljon. Joo, yritän nyt sit tota paremmin. Niin. Hyvä. Hyvä. Ei mitään paineita. Ei mitään paineita. Hyvä Janne. Kyllä roki voi luo. Kyllä roki voi luo. Hyvä oli. Mäkin sain putata yhden. Eveliina pistää kaikki viisi. No niin, katsia kiekkoon tää! Neljä meille. Kyllä. Olari. Vähän lyhyt. Hyvä. Hyvä! Kyllä. Kyllä. Ei haittaa. Siinä on reikki. Täytyy vaan päästä pidemmälle.
Meillä on vähän sisäistä kamppaa. Okei, okei. Eveliina heittää niin hyvin. Ei mit. Samalla lailla se kolisi. Hyvä! Me saatiin 4. Meillä oli 3. Sitten oliko alterna? Nyt lähdetään alternatilla. Molemmat. Aika kohdalla löysti. Ilkeä koppi.
tosi hyvä. Tosi hyvä. Kutoa jo. Stök. Oven. Sisään. Yes. Periaatteessa, että liito ei voi käydä. Se on